Annapaha ollakaan. Ja siihen aikaan antoi keisari Augustus semmoisen ukkasi, että koko maailma on pantava verolle. Tämä on silloin ensimmäinen kerta, että Kuirinuksen toimissa Syyrian pietopokkana. Kaikki lähtivät ihan sillä toi verokirjan täytettäviksi, itse kukki omaan kaupunkiinsa. Niinpä lähti Joosefikki Galileasta Nasartin kaupungista jäämään ilmoittautumaan veroherroille Juutaan, Tuovetin kaupunkiin Betlehemiin. Se kun oli niin, sen Tuovetin sukukieppiä. Reissun pielessä lähti yhdessä morsiamensa Marian kanssa, joka oli pienimpään. Marian synnyttämisen aika tuli jo heidän siellä ollessa, ja niinpä hän pyörätti pois esikoisessa kierressään hänet kapaloon ja pani elukkaa aperuuhun, koska kienvartalo oli jo ihan tikaten täynnä. Siellä seudulla oli paimeni vahtimus yöllä katreita. Siinä silmään kuvaamassa heidän eessään seisoi Herran enkeli. Ja Herran kirkkaus levitettiin loistamaan ihan ympärissä. No sehän pan paimenet pelkeämään, mutta enkelpä raahatteli heitä. Elkeitä kun veikkoset peläty tyhjiä, minä ilmoitan teille oikeastaan ilosanoma, iso ilon kaikille kansalle. Tänä päivänä on teille tuolla Tuovetin kaupungissa syntyneen vapahtaja, joka on Ristus Herra, ja tämmöisen osvittaa annan nyt teille. Työ löydätte lapsen kapaloituna aperuuhessa makkoomassa. Siinä samassa oli enkeli ympärillä emä, joka taivaallisessa sotaväkkiä, joka ylisti Jumalaa sanomalla. Jumalan on kunnia korkeuksissa, muonpiellä rauha ihmisillä, joihin kansa ja ei vihoopie. Ja kun enkelit olivat palastaneet takaisin taivaassa, paimenet päättivät keskenään. Nyt pietä pahkoo Betlehemiin. Sielläpä nähdään, mitä niin on tapahtunut ja mitä Herra tuossa äsken ilmoitti. Niin he lähtivät kiireen vilkkoon helöityt Maria, Joosefi ja lapsen, joka aperuuhassa muuta köllötti. Tätä katsellessa hyödyt kertoisi, miten heille tästä pojasta oli puhuttu. Kaikki oli painoten tarinoita kuulossa ja ällistyksissä. Mutta Maria pani nämä kuulopuheet tapahtuneesta tamalikkoon mieleensä niitä sitten itsekseen ajan kanssa. Paimenet palasivat takaisin työmaalleen kiitellen ja ylistellen Jumalaa nyt siitä, miten olivat suonen kuulla ja nähdä. Kaikki oli ihan rikulleen niin kuin heille oli ilminierit.